Oikein mukavaa lauantai-päivää sinne, tai lauantai-aamupäivää, tubettajille. Siinä on mikroaaltouunissa, no melkein voisi sanoa, että mikroaaltouunissa raiskattua makkaraa. Sehän hyvin kuulukin, miten se vinku tuolla oikein tuolla mikro Auschwitzissä pois pääsyä. Enköhän odotettu uunia lämmittelemään nyt yhden makkaran takia. Kapaan ossin savupekooni. Niin se taisi olla. No siinähän se video alussa näkyy. Savupekoonihan se varmaan oli. Ja salaattia on aina hyvä olla pieniä määriä mukana. Kylmääkin kylmempää vissyä. Vissy on kyllä semmoinen janojuoma, että ihan ykkönen. Mut joo, nyt siihen pääpointtiin. Siellä on kysymyksiä tullut, tai useat erinäiset käyttäjät kysyneet, missä ja milloin olen intin käynyt. Intti tuli käytyä vuonna 2000, ja se oli toinen saapumiserä heinäkuu muistaakseni, niin se oli joo. Ja tuolla Joensuun lähellä, Kontiorannassa, onko se nyt viralliselta, en ota uusiksi tätä nyt, tämä on niin pitkälle mennyt, että nyt en ota uusiksi enää. Viralliselta nimeltään Pohjois-Karjalan prikaati, niin se taisi olla, joo. Siellä kävin tosissaan vuonna 2000 ja olin spadeena, eli sotilaskehittäjänä. Mulla on halu näitä ruokia tehdä aina joskus, niin juontaa juurensa jo sieltä. Kyllä. Leireillä olin aivan helvetisti, no totta kai, sotilaskeittejä kun on, niin oli sissikon leirejä, jääkärikomppani, ihan mikä tahansa olikaan, niin siellähän sitä piti olla sapuskaa vääntämässä, että leiripäiviä ja öitä ja vuorokausia kyllä tuli aivan helvetisti ylämyllyllä. Ei kun tarkoitin tuolla Jaamankankaalla. Sotinpurolla. No Sotinpurolla tuli ihan ylivoimaisesti kyllä eniten oltu, että Ylämyllyllä oli siihen aikaan, mä en tiedä onko sillä enää, mutta mikäs vittu just oli kielen päällä tulossa. Näin se vanhuus ei yksin tule. No, olko se mikä on. Jos siellä sattuu Joensuusta päin porukka olemaan, jotka katsoo videoita, niin tietäisittekö te ja muistaisitteko paremmin. Mutta Ylämyllyllä kumminkin siellä oli joku sellainen erillinen armeijapainottoinen paikka. En tiedä onko sillä enää, mutta siihen aikaan ainakin oli. Tosissaan. Vuonna 2000 ja toinen saapumiserä
Pohjois-Karjalan prikaati spadeena. Muistan, sillä oli semmoinen kuin luutnantti Reijo Müller. Oli semmoinen aika, voisinko sanoa, ei nyt ihan sadisti, mutta melkein. Siinä oli kyllä semmoinen kapiana, että siinä oli semmoinen järvi nimeltä Höytiäinen. No on se nyt varmaan vieläkin, tuskin se järvi sieltä minnekään hävinnyt. Niin. Se aina tuppas kertomaan, että pojat, kyllä hymy hyytyy ennen kuin Höytiäinen jäätyy. Se oli semmoinen oikein persona. Persona oli kyllä Mylleri. Jees. Mutta semmonen tarina tosissaan. Meikäläisen, oishan niitä juttujahan riittäisi armeijasta vaikka millä mitalla, mutta ja voinhan mä niitä kertoakin tarvittaessa. Sieltä riittää kyllä. Tarina jos toinenkin. Mutta en mä tähän yhdelle videolle kehtänyt ihan tuntien mittaista storia kertomaan. Joo. Oikein mukavaa. Mukavaa lauantai jatkoa sinne kaikille. Näihin kuviin ja tunnelmiin.